Tämähän on aggregaatti eli sähköä tuottava laitos. Ja silloin kun Oulujoki on joutunut voimalaitoksia rakentaa, niin tämä on ollut siellä sähköntuotannossa tämä masiina. Ja se on sitten Säkylän sokeritehtaalla varavoimakonnana ollut ja siellä se jäi vanhaksi tämä laittoi uudemmat systeemit. Ja siellä oli romumiehet lekaan kanssa, kun vanha porukka meni sinne ja sieltä pelastettiin tämä moottori. Ja sieltä se sitten ongittiin kellarista maanpinnalla ja lavetilla tuotiin Oulaisiin. Nyt esimerkiksi aurinko ei paista, voidaanko me käyttää aurinkoenergiaa vai miten? No, aurinkohan auttaa siihen, että se on lämpimämpi, niin lähtee paremmin käyntiin. Ja paineviimalla se muuten lähtee käyntiin. 16 kiloa pitävä paine. Tuolla takana, mitä yleisö ei näe, niin siellä on Kauko, kerrotko sä siitä painesysteemistä? Teillä on ihan erikoinen painesysteemi tuolla takana. Joo, siinä oli semmoinen alakkuun, mitkä tuli ne paineilmavehkeet, niin ne oli jo hirviä huonot ja väliä. Niin Leppiniemen voimalaitoksella ne uusin painesysteemit, niin sieltä saatiin komppuro ja 4 painesäiliöä tänne. Ja siellä oli ollut 35 kiloa sen paine ja täällä ei tarvita kuin 16. Niin kuin meidän käyttö, niin on erittäin hyvä. Mikä? On täällä. Siellä on tosiaan generaattori tuolla takana, eli sillä on muun muassa tuolla voimalaitostyömailla niin tuotettu sähkövirtaa tällä rappujonesilla aidolla amerikkalaisella 30 tonnin koneella. Voitte vähän tehdä laskelmia, 300 litraa tunnissa polttoainetta. Minkähän hintaista sähköä sitä saataisiin? Pärjääkö pörssisähköä hinta? Ei kaikki ole niin halpaa, miltä se näyttää. Minä panen nappia laitan pois. No niin, kokeillaan miten onnistuu. Iina Nikula ja Valmet.